Moi. Katsoin peiliin ennen Ben TV:tä ja jokin minussa on nyt muuttunut tavalliseen Ben TV:hen verrattuna, mutta mikä? Vastaukset kommenttikentässä. Ai niin, eihän kommenttikenttä ole enää käytössä, mutta kattokaa minua nyt tarkkaan. Mennään asiaan. Hallintovaliokunta on tällä viikolla, tänäänkin perjantaina, käsitellyt tätä rajaturvallisuuslakia. En kerro, enkä voi kertoa, missä siellä mennään, mutta esitän nyt argumentteja tähän lakiin liittyen, tai itse asiassa esitän argumentteja, jotka mielestäni ovat olleet keskustelussa esillä ja jotka mielestäni ovat joko typeriä tai surkeita. Laissahan on kyse siitä, että kun meidän vieressä on tällainen entisten kommunistien johtama roistovaltio, joka on jo käyttänyt maahanmuuttajia Suomea vastaan puskemalla kolmansien maiden kansalaisia hakemaan Suomesta kansainvälistä suojelua, niin tällä lailla pyritään varautumaan siihen, että Venäjä painostaisi Suomea tällä tavoin tulevaisuudessa. Ja totta kai lain ensisijainen tarkoitus on lähettää sekä Moskovaan että näihin lähtömaihin viesti, että ei, me emme ole kädettömiä, me emme joudu vain kädet pystyssä ottamaan vastaan kaikki ne Venäjän rajallemme puskevat ihmiset. No, sitten mennään näihin vastaväitteisiin. Ensimmäinen typerä vastaväite, joka muun muassa Vasemmistoliiton piiristä on tullut, että hei, tehän sanoitte, että laki tarvitaan, kun lumet sulavat. No nyt lumet ovat sulaneet, mutta ei sieltä maastorajoilta Venäjä ole puskenut kolmansien maiden kansalaisia Suomeen. Tämäkö muka osoittaa, että lakia ei tarvita? Oleellista on se, että Venäjä on mielestään sodassa länttä, myös Suomea vastaan eräänlaissodassa, ja oleellista on se, että halutessaan Venäjä voi koska vaan lähteä puskemaan. Ja mehän me emme tiedä, miksi ei ole tässä vaiheessa puskenut. Toinen typerä vastaväite, johon on viitannut muistaakseni myös SDPn varapuheenjohtaja Nasima Razmyar. Kuulemma ei voi asettua lain taakse, koska on sellaista salattua tiedustelutietoa, jota ei ole pystynyt arvioimaan, voidakseen ottaa kantaa, onko laki tarpeen. Nyt pitää sanoa hyvin selvästi. Lain tarpeellisuuden arvioinnin kannalta ei tarvita mitään salaista tiedustelutietoa. Tarvitaan julkista tietoa. Me tiedämme, että Venäjä pystyy päivissä tai parissa viikossa ainakin puskemaan Suomen rajoille kymmeniä turvapaikanhakijoita, satoja turvapaikanhakijoita, tuhansia turvapaikanhakijoita, halutessaan jopa kymmeniä tuhansia turvapaikanhakijoita. Tämä on kaikki julkista tietoa, ja tämän valossa voidaan arvioida, että laki tarvitaan. Se on sitten eri asia, että tämä lakikaan ei pysty vastaamaan kaikkiin ajateltavissa oleviin tilanteisiin, ja sekin on eri asia, että sitten kun laki jouduttaisi ottaa käyttöön, mitä ei koskaan toivottavasti tapahdu, niin sitten saattaa olla salaista tiedustelutietoa, joka antaa osaltaan aihetta lain käyttöönotolle. Sitten on tämä juridiikka. Kriitikot ovat sanoneet, että miten on mahdollista, että perustuslakivaliokunta piti lain säätämistä, toki poikkeuslakina, mahdollisena, vaikka ylivoimainen valtaosa perustuslakivaliokunnan perustuslakiasiantuntijoista ei pitänyt lain säätämistä lainkaan mahdollisena. No minäpä kerron. Kävin yhden näistä juristien kanssa keskustelun, jota useampi muu ihminen seurasi. Hän sanoi, kun häneltä kysyttiin, että eikö tämä turvallisuusargumentti, niin hän sanoi, että ei, tämä turvallisuusargumentti ei voi jyrätä näitä ihmisoikeusnäkökohtia, kuten eivät myöskään nämä ihmisoikeusnäkökohdat voi jyrätä tätä turvallisuusnäkökohtaa. Niin mä kysyn häneltä, mutta ettekö te juristit nimenomaan korosta vain tätä ihmisoikeuspuolta? Hän sanoi suunnilleen näillä sanoilla.
Totta kai me perustuslaki- ja ihmisoikeusjuristeina korostamme nimenomaan tätä oikeudellista juridista puolta. No, perustuslakivaliokunta, joka tekee oikeudellista harkintaa, olisiko senkin pitänyt sitten hyvin kapeakatseisesti ja vähän akateemisesti pitäytyä vain näissä oikeudellisissa asioissa ja näkökulmissa, vai oliko paikallaan, että perustuslakivaliokunta tässä harkinnassaan otti huomioon myös tämän kansallisen turvallisuuden näkökulman ja demokraattisen oikeusvaltion mahdollisuuden torjua tällaista vihamielistä painostusta ja horjuttamista? Totta kai se oli oikein. Tässä on juuri se roolijako. Nämä juristit ja ne lukemattomat järjestöt, Pelastakaa lapset, Amnesty, Pakolaisapu, ne lukemattomat ulkopuoliset ihmiset, UNHCR, Euroopan neuvoston ihmisoikeusvaltuutettu, ne tarkastelevat vain käytännössä näiden kansainvälisten sopimusten kannalta. Mutta meidän, suomalaisten kansanedustajien, suomalaisten ministerien, meidän tehtävä on tarkastella asiaa myös kansallisen turvallisuuden kannalta. Ja tästä on kyse. Tämän vuoksi perustuslakivaliokunta teki aivan oikein, kun se ääni 15-2 otti huomioon myös kansallisen turvallisuuden, eikä vain sitä kapealaista, ehkä vähän akateemista näkökulmaa, mistä nämä professorit asiaa tarkastelivat. Sitten vielä yksi aika surkea argumentti. On sanottu, että Suomen maine oikeusvaltiona menee. No ei mene. Mutta totta kai Venäjä propagandassaan käyttää kaikkea hyväksi. Teki Suomi näin tai teki Suomi noin, niin se tekee siitä propagandaa sopivalle yleisölle kotimaassa, globaalissa etelässä tai muualla. Ei mene Suomen maine oikeusvaltiona. Se on tietysti eri juttu, että nämä muutamat valtiosääntöproffat näille kollegoilleen ja koulukuntakavereilleen Euroopassa voivat levittää sellaista väärää käsitystä, että nyt Suomi ei enää oikeusvaltioksi meni tämmöiseen säätään. Lopuksi. Onko kaikki syöty? No niin, lopuksi. Mediakritiikkiä. Hesari saa olla mitä mieltä tahansa tästä rajaturvallisuuslaista pääkirjoituksissaan, mutta se, että Hesarin toimittajat antaa väärää tietoa lukijoilleen asiasta, ei ole hyväksyttävä. Jo maaliskuussa kiinnitin huomiota siihen, että Helsingin Sanomissa silloin 26.3. toimittaja Petri Sajari kirjoitti seuraavaa, sitaatti. Perustuslaki ei ylipäätään mahdollista sellaisen lain säätämistä, joka olisi ristiriidassa sitovien kansainvälisten ihmisoikeusvelvoitteiden kanssa. Piste, sitaatti kiinni. Jo silloin totesin, että onko tämä faktaa vai toimittajan mielipide. Olevinaan faktaa, mutta taitaa olla mielipide. No nyt me tiedämme, että tämä ei ole ainakaan faktaa, ja jos tämä on toimittajan mielipide, hän on väärässä. Koska perustuslakivaliokunta nimenomaan piti mahdollisena tällaisen lain säätämistä. Eli väärää tietoa Hesarin lukijoille. No entäs nyt? Otsikolla tämän kesän rasismikeskustelu on entistä tympeämpi. Hesarin toimittaja Anna-Liina Kauhanen kirjoittaa, että tämä käännytyslaki rikkoo perustuslakia. Tämäkään ei ole totta. Se ei riko perustuslakia, koska perustuslain 73 pykälän mukaan perustuslaista voidaan tehdä tällaisia rajattuja poikkeuksia, mistä tässä on kyse. Eli tämä Hesarin toimittajien väärän tiedon antaminen tästä rajaturvallisuuslaista on entistä tympeämpi juttu. Tämä lopuksi mediakritiikkiin. Nyt jatketaan hallintovaliokunnan kokousta kohta ja toivotan kaikille oikein hyvää ja aurinkoista viikonloppua. Moikka!